Se mitä tässä videossa tapahtuu, yllättää meidät ihan totaalisesti, eiks niin Toivo? Joo. Kattokaa ja ihmetelkää mitä seuraavaksi tapahtuu. Valmistelen tulevaa kanojen siirtoa ulos. Se ei varmaan tule tapahtumaan ennen ensi viikon alkua, koska on kuitenkin tulossa aika kovaa yöpakkasta. Mutta alustava idea olisi nyt se, että siirtäisin sen tähän. Tässä on tämä vanha perunamaa. Pitäisi saada tasoitettua. Ja kanat on aika hyviä tasoittaa sitä ja syömään, mitä sieltä nyt sitten löytyykään. Se on yksi homma, mikä pitää tehdä. Sitten sen jälkeen mä siirrän ne tähän, missä oli sipuleita. Ne saa syödä ja kaivaa tämän, kuohkeuttaa tämän. Sitten sen jälkeen olisi tarkoitus katsoa, että pystyisikö ne olemaan tässä. Se on nyt se idea. Mitäs Toivolla oli asiaa? Että meinaan tehdä tuosta kuopasta, minkä mä tein tonne, niin mä meinaan tehdä siitä mun autosuojan. Okei. Kun mulla on näin paljon autoja. Mulla on 3 autoa. No viepä autot sinne, niin mä kohta kuvaan sitä sitten. Sitten tässä olisi kohta ajankohtainen juttu. Eli pitäisi katsoa, että mitä täältä mansikoista löytyy. Onko täällä vielä eläviä rönsyjä? Mistä kohdasta on mansikka kuollut? Ja niin edespäin. Nämä hommat pitää katsoa. Nyt. Mä, kun toi on noin iso, mä aion kaivaa tässä vähän leveämmän, että se menee tonne. Joo. Silleen. Tän kattolaatta näkyy tästä silleen pelkästään. Okei, okay. Hyvä. No niin. Nyt saatte nähdä, että mitä ihmettä satoa voi saada näin keväällä, näin aikaisen keväällä maaliskuussa. Meillä on täällä satoa. Mitä sä huudat? Kaikua, kun sä kokeilet. Pila mies pois. Topi, nostappa toi ylös. Mitä siellä on? Siellä on satoa. Nostanko mä? Nostetaan yhdessä. Oho. Mitäs nää on? Perunoita. Ne on perunoita. Nää on kuule maa-artisokkaa. Maa-artisokat on tollasia. Niitä on käynyt syömässä joku. Ehkä pupu. Niin. Mut me voitais Kato. Me voitais istuttaa niitä vähän. Täällä on ihan hyviäkin. Kato. Tää on hyvä. Hei, äiti, tehdäänkö nakkikeittoa? Nakkikeittoa, kyllä. Haes mulle se pikku ämpäri, mikä on tuolla. Joo. Noin. Ja sitten nää tämmöset puolimädät. Niitä ei saa. No, tosta istutetaan. Oho, tossa on joku mahtava. Toi on mätä. Toi on hyvä.
Jesta sentään. Äiti, nyt on maaliskuu. Ja me otetaan täältä maa-artisokkaa. Eikö se ole siistiä? Miksiköhän sitä tulee nyt? Se on varmaan hyvin säilynyt. Se on ollut täällä koko talven. Tässä on meidän pienen pieni maa-artisokkapinkki. Mä muistaakseni laitoin tähän 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja sit siinä on hienot kukat. Mut mä luulen, että me tehdään toinen maa-artisokkapenkki tähän viereen. Pasin tosta, niin täällä on vielä näin paljon. Saadaan näistä keitto. No mä sanoin. Kattokaa tätä. Jestas. No pistetään toi vielä maatumaan. Laitetaan näitä pienempiä tänne maahan. Joo, mutta kaikkein isoimmat tonne. Joo. Tossa on kivi. Joo, kiveä ei tarvi. Kiveä ei tarvi. Mut kattu tätä! Tää on isoin maa-artisokka, joka mä oon nähnyt. Olipas mukava puuhastella Toivon kanssa. Käsittämätöntä. Kyllä mä oon lukenut sen, että maa-artisokkia voi kerätä keväälläkin ja pitkin vuotta, mutta se on käsittämätöntä, että mä ostin siis pussillisen maa-artisokkia. Pilkoin niitä palasiksi. Se oli 0,5 kiloa varmaan. Ja pistin ne palaset maahan. Enkä tehnyt, unohdin koko asian, koko kasvin. Ja nyt, 10 kuukautta myöhemmin, me saatiin 2,5 kiloa ruokaa. Äiti. Ja pistettiin lisää miten tulemaan. Miten sitten luonnon kasvit voi tulla? Niin. Kyllä nekin lisääntyy mukuloista.